miten nyt käy? Ihan vaan pyörimässä, jos siihen saa mennä. Juuri juteltiin tuossa Anssin kanssa puhelimessa, eli autossa, että täällä on niin paljon tämmöisiä kaikkia todella tyylikkäitä rakennuksia ja huoltoasemia ja mitä ikinä tulee maaseudulla vastaan, että ei niinku vaan voi käsittää eikä tule aina niinku pysähdyttyä, eikä kannatakaan pysähtyä jokaisen kohdalla, mutta jotenkin sokeutuu kaikille tälle kauneudelle. Toivottavasti tältä reissulta nyt jotain on tullut napsittua sitten mukaan. Täällä tuli vähän erikoinen mutka, mutta kohtaaminen vastaan. Tää herra tässä niin tuli tähän meidän restopille ja se nukahti moottoripyöränsä päälle niin, että se kaatui sillä pyörällä tohon ja mentiin tietysti auttamaan sitä ja tarjottiin sille vähän vettä ja no kylmä olutkin kun oli kuuma päivä ja no se on tässä varmaan puoli tuntia tunnin puhunut meidän kanssa tai meille uskosta ja Jumalasta ja kaikesta muusta vastaavasta. Ja se hyppäsi äsken noin ajovaatteet päällä, niin ihan puhtaasti vaan tohon ojaan. Tai siis Salmon Riveriin, missä me uitettiin jalkoja. En oikein tiedä minkälainen päivä ilta tästä tulee, jos toi jää tohon olemaan meidän kanssaan. Me koitetaan vähän ehkä saattaa sitä omiin oloihin tai jopa matkaan tosta, mutta se on ehkä epätodennäköistä, jos sillä on märät ajovaatteet. Katsotaan. No worries! No siitä se lähti sitten. Kaiken kaikki. Noin vaan. Saatiin herra matka. On se hyvä, että on jonkinnäköistä hyötyä meistäkin. Sitten tänne ajetaan pouttumuussit ja juoman käppänät mukaan ja menoksi. Tuliko ne suolat siinä? Tuli. Kondimentit tuli tuohon, mutta se keitinvesi, mutta tossa nyt menee hetki. Oliko sulla se koko kondimentti? Oli, joo. Koko pussukkaa tää sisällä, kun säännebylän kanssa. No tuommoisen mennä sulle sitten. No, excellent choice. Excellent choice, mähän vedet. Kyllä tässä on nyt 20 minuuttia aikaa. Ei se haittaa. Vähän laitoit ehkä täyteen. No se on sitten mun. No en tiedä, kyllä se siitä etkä laittanut ihan hyvin laittanut. Ja sit siitä lusikasta pitää lopuksi koputtaa se jauho pois, kun siihen mä tein sen jo kerran. Ja sä oot vähän viksu. Tosi vähän, mutta se riittää tässä porukassa. Avot ja löytyy.
tästä pikkuinen hupskeikkaa, niin tulee Dronesta sukellusvene. Tässä tuli yhtäkkiä Dronen metsästysreissu. Never a dull moment. Oi voi. Oi voi. Kovia hommia. Joo, kävi pieni tuuri. Ois tullut meinaan kiirus. Jos olisi laskeutunut tohon, niin... Ei se olisi ollut jo menetetty peli monella tapaa, kun hetkikin vedessä, niin se on paskana. Ei muuta, mutta taas jälleen sarjassamme, että tämän päivän kuvia ei ole siirretty. Lähteekö hauki rannasta? Jonain päivänä. On ne kaikki hauet lähtenyt. Mutta ilman bensaa. Ja mä näytän yleisölle maisemia sillä aikaa. Ääni on outoa. Heijakko. Ihan kevyesti lämpenee tää arkku pakasta, kun nousee aurinko. Tässä oli muutenkin viime yönä vähän tuossa vuoristoilmassa jotain sellaista erikoista, että on vähän röörit tukossa niin sanotusti. Mutta hei, kattokaa. On hienot maisemat. En tiedä miksi, mutta meidän nuotion sammutusvedet on jostain syystä pyörinyt tänne. Epäilen, että on ollut niin kova tuuli, mutta kaikkea on mahdollista. On talteen. Ivaan oli siitäkin puskaparkista selvitty. Niin. Oli komio paikka kyllä. Ei voi muuta sanoa. Mihin nyt? Etelään ja sitten vasemmalle. Joo, käydään sitten tähän kiinni ja etelää kohti. Salmon ja Challis. Ai niin, Salmoni oli joo. Ja sieltä sitten lähdetään etelään ja lopuksi kauppaamme kohti länttä vuoristovuorison väliin. Joo, ollaan perillä. Mutta yhden yön vietämme, ensimmäisen yön vietämme Tangerissa, Marokossa. Ja iltapäivällä Timo ajaa ryssien läpi himoa. Tällä suunnitelmalla. Nyt tuli uusi viesti. Active brake assist function limited. Sellaisia niinku törmäyksiä. Mersu ilmoittaa olemassaolostaan.
tää meillä on diagnostiikkalaitteet mukana. Joo, löydettiin tämmönen ihan kohtuullisen tyylikäs roadhouse, mihin tultiin vähän viilentymään. Anssi on tuolla meidän taustalla vänissä koodaamassa. Pikkasen merkkejä se on semmoista pikkuvikaa, niin se on hyvä, kun voidaan vähän katsoa aina johdon päällä, että mitähän siellä saattaisi olla. Ei jäädä tien päälle. Mennään katsoa, mitä tää tech-nörtti täällä sanoo. Perusperson kanssa matkustamista. Sulla on joku opetusvideo siellä kirjaimellisesti menossa. Meillä on selvästi illallisajo menossa. Mitä meiltä löytyy tänään? No meillä on soppa. Paa-keittoa jollakin tämmöisellä makkaran käivärällä ja sitten tuollainen muru tuosta kuivalihasta siihen. Ja tällä pitäisi nyt sitten pärjätä seuraavan 2 tuntia. Ennen kuin syödään taas. Leikataan sepällä vähän. Mielellään. Mä otan ihan niin kuin tämmösen snapottelun. Snapon. Ja nyt täällä rupes sataan ihan tosissaan vettä. Mutta komia leiri taas seuraavalle yölle. Luontoäiti yllätti meidät kauniilla sulosoinnuilla.